No niin, päivää pitkästä aikaa rakennushommien merkissä. Tänään on vuorossa tämmöisen kauniin antiikki tammilaminaatin asennus. Ja tämähän on varsin helppoa hommaa. Ensin on tietenkin oltava tasainen tuo lattiapohja. Siihen monia erilaisia keinoja, on valmiita puristettua lastulevyelementtejä, 60 leveitä ja pituudet vaihtelee. Tällä kertaa minä olen käyttänyt tässä 22 millistä havuvaneeria, joka on nopea käyttää ja erittäin käyttökelpoinen ja myöskin edullista. Ja nyt kun alkaa varsinainen asentaminen, niin tuohon alle tulee tuommoinen solumuovi levittää. On noin metrin levyisiä rullia ja varsin nopeita. Ja sieltä täältä napsataan kiinni nitojalla ja asentaminen voi alkaa. Nyt tulee muistaa, kun asennetaan laminaattia, lämpötilavaihtelut, eli sinne seinän pintojen väliin, niin päätyihin kuin sivuillekin tulee jättää se sopiva rako 8 millistä jopa aina 1,5 senttiin. Tietenkin sitten tulee muistaa se listotus, ja listaahan ei saa ikinä painaa sitten niin tiiviisti niin sanottu jalkalistoja kiinni, etteikö se laminaatti pysty sitten lämmönvaikutuksesta elämään. Ja listotusmateriaalihan voi sitten jokainen vaihtaa ja valita sopivan ja mieleisensä. Tällä kertaa käytän tässä Chronotexin tämmöistä aika joutuisaa Equist Plus-mallia, joka on reilu 24 senttiä leveyttä, ja nämä on 8 millistä, ja sitten on tuo yhden laminaatin pituus on vajaa 140 senttiä. Mukavaa ja siistiä työtä. Ja nyt kun laminaattia sitten leikataan, monet käyttää laminaattileikkuria, mutta ne on härskejä koneita. Ei tule kovin tasaisia ne leikkurin jäljet, mutta tietenkin paikan mukaan, jos ei ole sähköä käytettävissä jossain ja eikä ole akkukäyttöisiä leikkuvälineitä, niin miksi ei leikkureita voi käyttää. Itse käytän leikkuupöytää. Ja kannattaa muistaa, että valitsee sen terään sellaisen, joka on laminaatille, siinähän hieman myöskin kiveä tuossa seassa, laminaatille soveltuvaa suotta tylsyttää puuteriä. Mutta itse työvaihe jatkuu. Nyt mulla on tässä tehtynä noin 3 neliöä. Jatketaan tätä kuvaamista hetken kuluttua uudestaan. Hei hei!